Sí, de acuerdo. Yo guardé a Churro, pero cúscularlo. Ah. ¿Qué hay, Gensel? Parannus, mister. No tulge siihen. Tulge meheet siihen. Nok. Kus te meheet olette? Siin pol on yks tiim peaks olema. Kus? Siihen nok. Nokki. Keikki tuli sielt polt. Vai nokki lapsen elää. Näen. Oh, onki. Minun killan siin kun mä panin tän niin louhe. Mä olikin tullut minkin sotoa. Kymmä tämmi. Oho, niin sä vielä ullämmäksi tehdään. Oh, te... Sinä ei olisin kaa keikin. Okei. Okay. Mä teen vielä ullämmäksi sille. Joo, mietin. Oh, muissin mä. Mä en skroon vittu niinku. Musiikki se on todella niin vähän inimisellä alas. Vaatakka mua style, vaatakka.